Ash, Misty ja Brock jatkavat Pokemon-matkaansa ja pohtivat, viekö heidän tiensä outoihin seikkailuihin ja tuntemattomiin paikkoihin. He eivät tiedä, kuinka oikeassa ovatkaan. Onko teistä joku Pokemon-kouluttaja? Kyllä, minä olen Ash Ketchum ja minusta tulee vielä suuri Pokemon-mestari. Minä olen Brock ja minusta tulee sinun poikaystäväsi. Joku toinen kerta. Haluaako joku otella kanssani? Anna mennä, Ash. Selvä. Saapaa harjoitusta Johto-liigaa varten. Sehän nähdään. Katsotaan nyt ensin, onko sinusta mihinkään. Pidä varasi. Ottelen vain voittaakseni. Kaikki tahtovat mestarin voittaa, kaikki tahtovat taitonsa näyttää, kaikki tahtovat onneaan koittaa, kaikki voittajan piirteet täyttää. Parhaas kun teet, voit ylittää sä kaikki esteet. Voittaa sä saat, jos vain kaiken pelin paat. Uusi maailma sua ottaa, kutsu uuteen seikkailuun. Haaste uusi on, voit voittaa palkinnon, kun vain rohkeasti käy taistoon. Nyt paras voittakoon. Pokemon Johto. Kaikki tahtovat määrätä tahdin, kaikki tahtovat voimansa käyttää, kaikki tahtovat voittajan mahdin, kaikki tahtovat taitonsa näyttää. Joukkoon sä meen, Sun taitos hallitsee, parhain voittaa. uuden kilvan aika koittaa. Uusi maailma sua ottaa, kutsu uuteen seikkailuun. Haaste uusi on, voit voittaa palkinnon, kun vain rohkeasti käy taistoon. Nyt paras voittakoon. Pokemon Johto. Pokemon Johto. Uusi maailma sua ottaa, kutsu uuteen seikkailuun. Haaste uusi on, voit voittaa palkinnon, kun vain rohkeasti käyt taistoon. Uusi maailma sua ottaa, kutsu uuteen seikkailuun. Haaste uusi on, voit voittaa palkinnon, kun vain rohkeasti käy taistoon. Uusi maailma sua ottaa, kutsu uuteen seikkailuun. Haaste uusi on, voit voittaa palkinnon, kun vain rohkeasti käy taistoon. Nyt paras voittakoon.